Tampereen tuomiokirkkoseurakunta on järjestänyt lasten kirkkoseikkailuja tuomiokirkossa vuodesta 2014 lähtien. Seikkailemaan ovat päässeet tuomiokirkkoseurakunnan kummikoulujen ekaluokkalaiset ja partiolaiset. Yli 100 vuotta sitten, vuonna 1907 rakennetusta kivikirkosta, löytyy paljon mielenkiintoisia juttuja. Kirkkoseikkailussa on kolme erilaista rastia, joissa tutkitaan kirkon historiaa, kuvataidetta ja musiikkia. Maalausten lisäksi tutuksi tulevat kirkon komeasointuiset urut ja pilviä hipova kellotorni. Kirkkoseikkailu on hauska ja jännittävä elämys, joka kannattaa ehdottomasti kokea. Tule sinäkin seikkailemaan kanssamme. Ja aplodit kellon soittajalle. Soitit juuri H-kellon.